Moi! Me ollaan Junkyard Films ja me osallistutaan tänä vuonna Uneton 48 kilpailuun. Ja kun me osallistutaan, meillä on tasan yksi tavoite. Ja tehdään jäätävän magee leffa 48 tunnissa. Ei, vaan voitetaan se skaba. Eikös tänäkään vuonna pidetään hauskaa? Nyt ei Patrik kukaan pidä yhtään hauskaa. Tää on vakava kilpailu eikä mikään Patrikin pikku leikkituokio. – 48 tunnin valvominen on sinänsä jo rankkaa, mutta sen ajan sisällä pitäisi vielä tehdä kokonainen lyhyt elokuva alusta loppuun. Tarvitaan kofeiinia. Lisää liikaa! Kofeiinin lisäksi tarvitaan tietysti myös hyvä tiimi. Ja meillähän on pari näyttelijää ja äänimiestä lukuun ottamatta niin kasassasi jo. Todellakin. Ja ennen viikonloppua kannattaa ladata akut, kasetit ja itsensä. Nukkuminen korvataan hiilareilla, kilpailuhengellä Ja kofeiinilla! Jos sä oot niinku mä, eli rakastat leffojen tekemistä, valvomista, kilpailua ja sun nimi on Roy, osallistut tämän vuoden Uneton 48 kilpailuun ja tuo haastaa meidät. Tai vaan pitää hauskaa! Hauskaa! Kofeiinibileet! Eikö me tänäkään vuonna pidetä hauskaa?